Näytätkö nyt siinä ohinaan ohjekiveä? Sieltä sekin. Kato, avataan toi pienempi ensin, katsotaan mitä siellä on. Mitä siellä on? Mikä siinä? Joku USB-johto. Niin. Viitajohto. Tavike on oikein tommonen iso. Siellä on. Siellä on lisää johtoja. Lisää jotain tommottia. HDMI. Kai se on sitten se uusi. Siinä on uusi ohjaaja. Mitä? Näyttää ihan samanlaiselta kuin vanha. Näyttää ihan samanlaiselta kuin ton kuten Pleikka Neosen ohjaaja. Tuo on nappikuulokkeet. Siinä se nyt sitten on. Sieltä ei kummin päin, ei se ole vaan sillä päin. Takapäin. Miten päin tää on? Tää on ainakin johdot. Miten siinä on? Siellä on nettipaikka, siellä on HDMI-paikat. Kuuluu tällä päin. Jätä siihen se muovi alle vielä. No siinä on oikein noin 4x ympyrä ja mitä. Sitä se on nyt ylös alasin, täytyy käännä se ympäin. Oho, käänny se niinku ympäin. Silloin nyt se on oikein päin. No mä ihmettelin, missä PS4 lukee väärinpäin. Siellä on latausjohot, joo. PS4, ei lue Prota missään vaikka on Pro. Ohjain. Yksi ohjain. Eiköhän noin vanhat ohjaimet enää tää. Tää on HDMI. Joo. Tää pakkauksen takana lukee. Call of Duty Infinite Warfare vai? PlayStation 4 Pro voima. Just. Joo, en mä tai mitään ohjeita tämän kytkemiseen.